AC Oulu ilmoitti juhannussunnuntaina erottaneensa päävalmentaja Mika Lähderinteen ja pestaneensa tilalle Rauno Ojasen. Palo-TV-haastattelussa AC Oulun toimitusjohtaja Juho Meriläinen. Huomenta, Juho. Huomenta. Perustele potkut. No, niin kuin sinä tiedot tässä mainittiin, niin urheiluiset tavoitteet oli meillä, tai on edelleen tänä vuonna korkealla, ja katsottiin, että niistä ollaan hieman jäljessä tässä vaiheessa kautta. Ja etenkin tällä kotikentällä niin peli on ollut tuloksellisesti, ja myöskin miltä se peli on näyttänyt, niin ei olla oltu tyytyväisiä sitä siihen. Eli onko tässä kyseessä enemmän tämmöinen psykologinen temppu, vai mitä te katsotte joukkueen suoranaisesti hyötyvän tässä kohtaa tästä valmentajan vaihdoksesta? No varmasti osittain sitä, mutta sitten kyllähän me ajatellaan, että tuo materiaali on semmoinen, että se peli pitäisi saada myös paremmaksi tässä vaiheessa. Ja toivottavasti uusilla miehillä sitten siinä onnistutaan. No miten, kuin pitkälle tätä ratkaisua on ajateltu nyt? Rauno Ojanen jatkaa ilmeisesti kauden loppuun. Onko seuraavasta kaudesta kenties ollut puhetta vai onko seuraavalla taustalla tässä joku pitemmän strategian tai ajatuksen niin kuin strateginen päätös? No siis tämä päätös nyt on tämän kauden loppuun asti ja näillä mennään siihen, että seuraava on pitkäjänteisesti kehittänyt tätä toimintaa niin kuin ylipäätänsä ja täksi kaudeksi tosiaan urheilulliset tavoitteet sitten asetettiin korkealle, mutta eihän minkään seuran toiminta voi perustua yhden kauden sykleihin, että tämä olisi jotenkin niin kuin se meidän kausi, että jos nyt nousu tapahtuu ja noustaa kärkikahinoihin mukaan, niin se on hieno juttu, mutta jos ei, niin sitten me yritetään ensi vuonna uudestaan ja näin, mutta kyllä ne sitten tulevan kauden päätökset tehdään sitten vähän myöhemmin. Tuleeko valmennusryhmään muita muutoksia tämän myötä? Ei tuu, että Kurikka jatkaa apuvalmentajana ja Luukkosen Jani maalivahtivalmentajana kautta valmentajana ja joukkueen johtohuolto, kaikki muut jatkaa sitten ihan normaalisti. Minkälainen taloudellinen takaisku tämä on seuralle? No kyllähän tietenkin taloudellisia vaikutuksia tälläkin päätöksellä on, että siitä ei päästä yli eikä ympäri, mutta hyvin maltilliset niin kuin meille tästä koituvat kustannukset on, mutta kuitenkin että kyllä se talous on meille semmoinen asia, että me ei haluta sen kanssa lähteä leikkimään. Joo. Potkujen ajoitus on vähän katsomoon ihmetyttänyt. Te ilmoititte tiedotteessanne, että te olette tehnyt päätöksen 21.6. ja sen jälkeen ilmoititte asiasta vasta 23.6. Oliko tähän joku erityinen syy tähän ajoitukseen? No varmaan noin pyhäpäivät tuossa vähän sotki, että tai ei edes varmaan vaan kyllä, koska tosiaan torstaina oli peli meillä täällä ja yleensä aamu aina viisampi kuin ilta, niin siinä monellakin varmaan tunnekuohussa niin oli parempi nukkua yö yli ja sitten perjantaina alettiin käymään keskustelua ja sitten päästiin tai hallitushan sen päätöksen sitten lopulta teki. Ja mulla oli sitten ikävä velvollisuus ilmoittaa siitä asianomaisille ja elettiin siinä vaiheessa kuitenkin jo perjantaita aika pitkälle ja juhannusaatto oli ja muuta. Mutta haluttiin päätös tehdä ja sillä tavalla nopeasti, koska tiistaina kuitenkin pelataan jo seuraavan kerran, niin nopeasti. Mutta sitten haluttiin kertoa myös joukkueelle tietenkin ensin ja muuta, niin siksi tämä aikataulu oli tämmöinen ja sitten sunnuntaina ilmoitettiin julkisesti asiasta. Mutta asianomaiset ties kyllä ja joukkue ties heti perjantaina. Miten Lähderinne otti asian vastaan? Todella ammattimaisesti, että toki oli pettynyt, miten tässä kävi, mutta hän on viimeisen päälle ammattilainen ja suoraselkäinen kaveri, niin sillä tavalla niin kuin otti hyvin vastaan asian ja mä oon ihan vakuuttunut siitä, että se tahtotila, mikä hänellä on tätä jalkapalloa ja valmentamista kohtaan, niin hän tulee varmasti vielä, mutta nyt ei ollut se aika, että valitettavasti näin kävi. No minkälaisen vastuun sinä otat seurajohtajana tästä tapahtuneesta? No vastuuhan siirtyy aina ylemmäs, että kyllähän me täytyy miettiä kaikin puolin, että miten ollaan onnistuttu, että ehdottomasti urheilujohtaja, seurajohtaja, hallitus, kaikki, että kyllä me ollaan kovasti tehty töitä mekin, mutta
mutta jos tulos niin kuin ei ole sitä, mitä on odotettu, mikäli johtopäätöksiä sitten vedetään tästäkin niin kuin moneen suuntaan, että mitä olisi voinut tehdä paremmin ja muuta, mutta kyllä me niin kuin, ollaan annettu joukkueelle resursseja enemmän kuin aikaisemmin ja muuta, että kyllä tämä niin kuin ikävä tilanne on kaikin puolin ja varmasti kaikki tässä saa sinänsä katsoa peiliin, että mitä voisi tehdä paremmin. Minkälainen rooli Markus Heikkisellä teidän urheilutoimenjohtajalla on tässä yhtälössä ollut? No tietenkin iso rooli, että Mako on ollut rakentamassa sitä joukkuetta sitten, mutta kyllähän joukkue rakennetaan niin kuin päävalmentajan näköiseksi ja semmoisia pelaajia, mitä päävalmentaja haluaa, niin joukkueeseen otetaan. Ja Mako on ollut siinä joukkueen rakentamisessa tietenkin niin kuin seuran puolesta eniten mukana. Ja tällä tavallahan se menee, mutta edelleenkin niin on saatu semmoisia pelaajia oikeastaan pitkästä aikaa, jotka on niin kuin tänä vuonna, jotka on niin kuin ajateltu, että sinne halutaan, mutta kyllähän niin kuin ne resurssit Suomen ykkösessä on edelleenkin mitä on, että pelaajia niin kuin tavallaan myös otetaan sieltä, mistä niin kuin niitä on saatavilla. Että näin se vaan menee, että ei tänne ihan ketä tahansa niin kuin pelaajia pystytä hankkimaan. Että kyllähän Suomessa se tavallaan menee, että Veikkausliigassa on tietyt seurat, jotka pyyhkäisee ne, ketkä ne haluaa Suomen kentiltä, jotka Suomeen ylipäätänsä jää pelaamaan jalkapalloa. Sitten tulee muut liigajoukkueet ja sen jälkeen aletaan katselemaan paikkoja sitten ykkösen joukkueesta. Toki meidän pitää koittaa löytää semmoisia vahvuuksia tästä meidän ympäristöstä, mitkä tukisi sitten sitä, että me saataisiin tänne hyviä pelaajia. Ja tänä vuonna muun muassa Lawrence Hertz tuli tänne ihan niin kuin opiskelujen takia sitten. Osittain ainakin sen takia, että hän on ollut pitkään täällä opiskelupaikka ja muuta. Että kyllähän meidän pitää rakentaa tänne semmoiset puitteet sitten tähän kaupunkiin, olosuhteet ja kaikki tämmöiset muut asiat, jotta tämä Oulu on sitten vetovoimainen paikka pelaajille. No mitä sä sanot niille, jotka ajattelee, että Rauno Ojanen päävalmentajaksi uudestaan, tuttu kortti. Onko tämä sattuma, että Rane on nyt tässä yhtälössä mukana, että hän sattuu olemaan vapaana, vai onko tässä kenties ollut joku pitemmän tähtäimen ajatus takana jo, kun hän on kerta valmennusryhmään jollakin tavalla kuulunut jo tässä kevään aikana? No ei, siis kyllähän Rane lähti meiltä pois ja Seinäjoelle sillä ajatuksella, että hän viihtyy sitten sillä reissulla varmaan pitempään ja haki aktiivisesti paikkoja, sitten kun Seinäjoen keissi loppui, niin haki paikkoja muualta. On sitten ollut kaupungissa ja niin kuin periaatteessa alusta asti kuitenkin niin kuin joukkueen sillä niin kuin valmennuksessa mukana, että ihan lähderinne halusi hänet silloin tähän mukaan niin kuin aluksi katsomassa ja muuta. Ja sitten tehtiin tämä päätös, että Rane tulee enemmän mukaan ja se oli ihan vilpittömästi voin sanoa, että semmoinen päätös, että me haluttiin sen olevan semmoinen niin kuin käänteen tekevä juttu jo siinä vaiheessa. Mutta se oli silloin välimalli ratkaisu, joka ei sitten katsottu, että se ei toiminut tarpeeksi. Kyllähän tämä kulminoituu näihin kotiotteluihin, että joukkueen tekemissä on äärettömän paljon hyvää ollut. Että vieraissa on pelattu hyvin ja tuloksellisesti myös. Puolustuspeli on ollut kauhean hyvällä tolalla. Et tässä nyt puhutaan kuitenkin periaatteessa vain muutamasta maalista, mikä on jäänyt tulematta kotikentällä. Et me ollaan ylipäätään tässä tilanteessa. Et näin pienestä se on joskus kiinnittää jalkapalloa. No tiistaina on vastassa heti AC Kajaani jo taas. Ja sarja jatkuu. Mitä tapahtuu nyt, jos joukkue ei voitakaan AC Kajaania tiistaina? No sitten se toivottavasti voittaa lauantaina Valkeakoskella Hakaa. Että eihän, siis maailmassahan ei ole semmoista asiaa, joka ensinnäkään jää mielipiteitä, eikä ole myöskään semmoista asiaa, että joku voisi etukäteen sanoa, mitä tulee tapahtua. Tai ainakaan mulla ei, en tiedä semmoisia henkilöitä, kellä semmoinen kristallipallo kotoa löytyisi. Että spekulaatiotahan on ja muuta, mutta ja kukaan ei voi varmasti sanoa, mikä on aina oikea ratkaisu ja mikä ei. Mutta me nähtiin tällä hetkellä tämä parhaaksi mahdolliseksi siihen, että Kajaani kaatus lauantaina ja siitä lähdettäisiin sitten pelaamaan eteenpäin sarjaa. Että kyllähän tässä näitä pelejä vielä riittää ja muuta. Että,
Muiden tekemistä ei juurikaan kannata tällä hetkellä tuijottaa, että keskittyä siihen omaan tekemiseen ja katsoa, että mihin se sitten riittää. Mut niin, peliähän pelataan, että pelaajien tai valmentajien tai kenenkään seurajohtajien takia pelata. Et kyllähän se tuo yleisö joka, ja yhteisö, jonka takia urheilua ylipäätänsä tehdään, niin kritiikkiä on tullut ja varmaan tulee lisää, jos ei tule tulosta. Ja sitten jos tulee tulosta, niin sittenhän se taas on kaikilla hirveän mukava. Kiitos Juho haastattelusta. Kiitos.